toi puhuttava ja miettii sen Saulin kapista palattua. Ei ollut kyllä. Kysytään vielä. Jätetään eteenpäin vaan. Miten? Jumalan saarasta. Se on Jumalan valkkaan kuningas. Jos sä et tapaa sitä, niin mitä tapahtuu? Jos se tekee väärin, Jumala tapuu minua. Tahtois Jumalaa sen kuolla. Jos sä et tapaa sitä, niin Jumala päättää elämästä ja kuolemasta, ei mennä. Päättää ihmistä. Jumala varjelee meitä koskaan. Mitä? Jos se ei arvotonta toimintaa. Joo! Tappakaa! Ei! Tappakaa! Tehty! Ei! Kuuntele! Joo, kannattaa ei-muodostelua. Eli joutuu juonakin, kun tehdä eri sairaan, 2 metriä aikaa. Hyvä, nyt on hyvä. Nyt on. Näyttää. Kuuntele! Kato mitä sulla on. Mulla on juomakulma palastus. Jos tarvitsi palastua, niin jättäisi tilaisuus täältä. Saatana näitä. Näitä sulla pitää vaan. Mä en sano mitään. Joo. Mä sanon. Niin, joo.